Ville Nylund, Haikon legendapelaaja. Kerro vähän, mitä kuuluu. No hyvä kuuluu. Kesä tullut ja futis pyörii ja aurinko paistaa. Mikäs tässä? Ootko vielä itse pelaillut missään? No en oikeastaan ole. Polvi ei oikein kestä kovaa liikuntaa, että joskus käynyt jotain höntsäfutiksia, mutta kyllä toi polvi tuppaa ottaa vähän nestettä tuohon ympärille, että jäänyt vähän vähin. Nyt kun kesäkin tulossa, niin tekee kuitenkin mielikentälle. No joo, tietenkin kun on monta kymmentä vuotta futista pelannut, niin onhan se aina oma kaipaus, mutta tietenkin on päässyt siitä jo yli sitä niin kuin aktiivihommasta, että ei kivempi käy vaan katsoa pelejä. Ootko ehtinyt seuraamaan HJK:n alkukautta? No joo, tietenkin kun ex-HJK:laisena, niin varmaan sitä on aina HJK:lainen ja ihan näkee tietenkin noita jätkiäkin käytännössä joka päivä, kun tässä samalla seudulla töissä ja muutakin matseja käynyt katsoa, että mikäs siinä, hyvä peli ainakin mitä mä oon nähnyt. Niin just, seuraava kysymys olisi ollut, että miltä peli näyttää. No joo, ihan hyvältä toi runko näyttää ja sitten pelin tasokin on musta hyvä. Saatu valmennusjohdon kautta toi peli toimii ja ihan nää pelit mitä mä oon nähnyt, niin ihan hyvin on mennytkin vielä kaiken lisäksi. Ei ainakaan mun silmissä mitään valittamista. Tietenkin nyt kun tänään puhutaan, niin tuossa oli toi honkatappio alla mutta tämmösiä matsejahan tulee aina, että välillä otetaan turpiin ja siitä pitää vaan oppia ja ottaa virheistä oppia ja sitä kautta ottaa parempaa juttua. HJK:n hallitseva mestari, uskallatko arvuutella tämän vuoden mestaria? No uskallahan mä. Kai se HJK on. Mitä mä oon jätkien kanssa jutellut, niin meininki on ollut yleensäkin vielä parempaa kuin viime vuonna. Ja se on tietenkin hyvä merkki, että niin kopissa kuin kentälläkin tapahtuu oikeita asioita. Ja tietenkin jos Mäksä takomaaleja tohon tahtiin, niin eihän sitä pysähtyä kukaan. Mutta tietenkin kausi on edelleenkin pitkä, että alkutaipaleella ollaan. Niin HJK:n hallitsevana mestarina tänä vuonna osallistuu myös Champions Leaguean. Itselläsi myös kokemusta 12 vuoden takaa. Kerro vähän, minkälainen merkitys sillä on pelaajalle? No onhan sillä älyttömän iso merkitys, että talvella tietää, että on tulossa kesällä kovia ja hienoja matseja, niin se ainakin mulla itsellä se vaikutti enemmän siihen talven tekemiseen kuin itse sitten yksittäisiin otteluihin tai siihen varsinaisiin karsintamatseihin ja sitä kautta, koska kun tietää jo talvella, että tulee isoja matseja, niin mielellään sitä treenaankin vähän innokkaammin ja yrittää tehdä silloin kaikkea sitä oikein ja mahdollisimman hyvin, niin se kantaa sitten hedelmää koko kautta ajatellen. Ja tietenkin sitten, kun matsit varsinaisesti lähestyy, niin kyllä se fokus on siinä jo pari viikkoa ennen, että tuolla on tulossa tommonen matsi, että ei nyt tehdä mitään tyhmää sitä enää ainakaan. Okei, kiitos Nulli tästä ja hyvää jatkoa. Kiitos.